No siis ihan aluksi mä niin kuin laitoin ne vähän niin kuin sisällysluetteloon niin kuin teemaksi, että se suurin piirtein oli ehkä se kirjan punainen lanka, ja sitten kun oli pari lukua tehnyt valmiiksi, niin tavallaan ehkä siitä niin kuin tuli se runko, että okei, olisiko nyt ollut vaikka 10-15 sivua se, niin kuin A4, niin kuin yksi luku, niin sitten tavallaan siitä aina miettii, että okei, nyt tämä alkaa pikkuhiljaa lähestyä sitä tyyli vaikka 12 sivua, että pitäisi varmaan kohta lopettaa tämä luku. Ja sitten niin kuin aika niin kuin intuitiivisesti teki sen, että miten lähtee kirjoittamaan sitä, mutta sitten niin kuin tyyliin 2-3 kertaa mä ehkä sen luin läpi ennen kuin mä uskallisin lähettää sen Tomakselle, ja varsinkin aluksi oli sellainen fiilis, että minkälaista palautetta sieltä tulee sitten takaisin. No ihan, tai siis ihan, siis todella hyvä fiilis on kirjasta, ja sitten niin kuin, ainakin tähän asti on tullut melkein pelkästään positiivista palautetta, että vähän ehkä se jännittää, että alkaako sitten jossain vaiheessa tulla kritiikkiä tai sähköposteja, että siellä 123 sivulla itse asiassa tämä asia ei mene näin, vaan se pitäisi olla toisella lailla, mutta ehkä vähän niin kuin sellainen innostunut ja odottava fiilis, että mitä ihmiset niin kuin pitää sitten tästä kirjasta.